Moikka moi, tässä on Korreli taas pitkästä aikaa. Tosiaankin siitä on melkein kuukausi aikaa, kun mä viimeksi tein videon. Mutta en ole kuitenkaan unohtanut, että minun piti tehdä tästä klassista video, eli Scarlet Sorcerer's klassista video PvP:ssä. Tämä on siis 99. video. Ja menemme heti sitten tähän asiaan. Ei ihan heti, mutta melkein heti. Katsomme ensiksi tässä, että mitä tänne tähän peliin on tullut lisää, tai mitä täällä on tällä hetkellä tapahtumassa oikeastaan. Eli täällä on Mokloveen tullut ilmeisesti takaisin. Ei ole henkilökohtaisesti itseäni koskaan tämän Mokloveen oikeastaan kiinnostanut. Ainoa mikä täältä oli kiva joskus hommata, niin oli se klassi täältä, se Pumpkin Lord, vai mikä nyt olikaan, en muista nimeä. Näkyykö tässä jollakin se klassi? Ei kenelläkään ole sitä tällä hetkellä. Ja kuitenkin kyseessä on siis, jos mulla se klassi on täällä. Tai mulla on se, mutta mä en muista sen nimeä. Pump. Se ei täällä olla pankissa. Se on varmaan siis täällä. Hetkinen. Missä se klassi muuten on? Mä en muista sen nimeä oikeastaan edes. Eikö tossa? Joo, tossa. Evolved Pumpkin Lord se olikin. Kuitenkin. Eli se klassi. Tuolta minun käsittääkseni tippuu. Ja mitäs muuta sitten? Mä oon muuten nää kaikki tehnyt. Täällä on nää aina nämä samat jutut, että samat questit useimmiten ainakin. Ja varmaan nää tavaratkin on kaikki samat. Katsotaan tänne Mokloveen geariin. Ei nyt varmaan nää kaikki ole samoja, mutta osa ainakin. Lykään. Samat vanhat. Kyllä nääkin välillä muuttuu mun käsittääkseni. Tai luulisin ainakin. Eli sellaiset oli sitten ne. Ja tosiaankin 8 Upholder pätski on taas tullut, eli sen saa. Eli peli täyttää siis toisin sanoen 8 vuotta. Minun käsittääkseni juu, peli täyttää 8 vuotta sitten, että täällä on joku shoppikin kai, eikö se ole varmaan toi? Joo, tämä shoppi, 8 Upholder. Eli tän näköisiä nämä tavarat tällä kertaa on. Sitten on Sentineli tuttuun tapaan. Eli olet Upholderi, niin sä saat sitten Sentinel-klassinkin. Se oli ihan ok-klassi. Sellainen kuitenkin melkein ilmainen class. Ja mitäs muuta täällä on sitten? Varmaan Throne of Darkness, mutta on varmaan tuttu paikka monelle. Täällä ei oikeastaan mitään muuta näytä tällä hetkellä olevan. Ja tosiaankin ne, ketkä ei vielä tiedä, miten Upholder Shopin pääsee, niin painetaan tästä kirjankuvasta, sitten painetaan patchesista ja other patchesissa ja sitten ne on täällä oikeastaan. Näytetään tästä oikeastaan viime vuodenkin, mä en näyttänyt niitä ollenkaan. Enkä näyttänyt kyllä kuudennenkaan, viidennenkaan, mutta eipä niille niin merkitystä. Eli tän näköiset oli nämä sitten. Ja Sentinel on täällä kanssa, tai Sentinel Sword. Jos tulikin mieleeni muuten, että oliko Sentinel Sword mukaan täällä kahdeksannessa? Ei oo Sentinel Swordia täällä. Eikö on tossa se? Sori. En huomannut. Anyways. Nyt voidaan käydä tuolla, jos mä pääsen tänne. En mä pääse varmaan. Mä en oo tehnyt tehtäviä, kuten ehkä varmaan huomaatte. Kuvasta näkyy. En ole paljon tehnyt tehtäviä. Castle of Bone. Tuolla mä oon käynyt. Death, no. Täällä mä olen käynyt.
Boom Castleissa. Castle of Boom. Skip Tanks. Tuttu paikka minulle. No joo, mennään sitten sinne takaisin tuonne julkariin. Ja sitten selitän nopeasti, että mitä aion tehdä, tai on varmaan tiedossa jo on. Aion tosiaankin tappaa, mennä PvP:hen ja käyttää Scarlet Sorcerer's Classia siellä. Ja miten minä sitten toimin, niin ja mitä skillejä käytän, niin no, melkein kaikkia todennäköisesti, mutta statsit ovat tämän näköiset. Minulla siis on edelleenkin samat. Ah, toi sulkeutui toi ikkuna. Minulla tosiaankin on samat enhancementit vieläkin, eli se ei muista niitä itsekään. Eli tämä oli Wizardi tämä ase, ja tämä armor oli, tai klassi oli muistaakseni toi juurikin se healeri. Ja sitten loput muut ovat kans Wizardia, eli kypärä ja siivet, tai viitta. Ja sitten asiat olivat tosiaankin tämän näköiset. Muistuttaisin, että se on näin huono DPS sen takia, tai no, huoneen huono. Mutta pieni damage sen takia, koska tää tekee vähemmän damagea tällä autoatakilla. Mutta se ei haittaa, koska tämä on voimakas klassi silti. Eli kun minä menen PvP, niin mitä ensimmäisenä teen, kun pääsen tappeluun, tai siihen ikkunaan, missä näytetään ne, ketkä tappelee keskenään. Niin tätä niin monta kertaa kuin ehdin, eli maksimissaan 5 kertaa, jonka jälkeen mennään tappeluun. Ja käytetään tätä sen takia, ettei vastustaja voi antaa ettenensä healttia. Koska sitä ei tiedä, koska vastustaja healaa, niin kannattaa käyttää sitä ensimmäisenä. Ihan senkin takia, koska tulee seuraavaksi, tai ei seuraavaksi käytetä ehkä tätä, mutta kuitenkin tämä 5 kertaa, tai niin monta kertaa kuin ehdit ennen tappelua, ja vaikka tappelun aikanakin käytä tätä sitten, jos tarve vaatii. Ja sitten kakkosta, jonka jälkeen, no kolmonen saattaa olla ihan ok kanssa. Kolmonen tai nelonen, sen saatte ihan itse päättää. Mä aion käyttää kakkosta, kolmosta ja sitten nelosta. Eli tuolla aika yksinkertainen järjestys tai yksinkertainen taistelustrategia minulle. Mutta ei se tarvi olla kauhean kummoinen oikeastaan. Katsotaan ensiksi, kuinka monta samaa klassia täällä on. Ei yhtään tällä hetkellä. Mulla tosiaankin on sitten tämä amuletti päällä, eli tämä Time Dragon PvP-amuletti. Eli pelin paras amuletti toisin sanoen. Otan sen mahdollisesti pois, riippuen nyt näistä tuloksista, miten tässä käy, kuinka paljon häviän, kuinka paljon voitan. Mutta toisaalta se siihen vaikuttaa ihan vastustajan klassikin. Että mä nyt en usko, että mä tuun voittamaan esimerkiksi sitä. Sitä Legion Blade, mikä oli, en nyt muista. Blade Masteri, kai. Toisaalta tää osuu viholliseen, mutta ei voi tehdä crit iskua. Mutta siinä on ihan selitys, miksi se voi tehdä sitä crit. Toisaalta, no. Tällä klassilla vähän riskeeraa oman hahmonsa elämänkin, mutta vähemmän tällä riskeeraa kuin tuolla Blood Titanilla. Ja tällä tosiaankin on Blood Titanin rank 10 passiivinen. En nyt muista mitä se teki, mutta kuitenkin sama kuin Blood Titanilla. Nyt olisi hieno päästä sinne tappeluun. No pitkään aikaa tappelussa käynyt. Katsotaan sitten on Callingin klassi, siellä on Arcanin Darkcaster. Mitä ihmettä se tekee koko ajan. Täällä on vaan niinku Doom Arena kolmos huoneessa, eikä täällä ketään näy. Mitä ihmettä. Jos mä yritän uudestaan mennä, kun ei näe mä... Oh, väärä. Ei näe mä tunnu löytävän vastustajaa minulle. No on tämmösiä trollipelaajia taas. Ihmeellistä. Tehnyt itsensä ton guildin varmaan. Lol, juu. Ja no class. Just. Vihdoinkin, jos pääsit tappeluunkin. No niin, sitten vitosta.
mahdollisimman monta kertaa. Ei tässä eri näemmä kuin 2 kertaa. Tehdään sitten niin monta kertaa, kun... No, mä taisin vähän kustuttaa homma jo. Täytyy sanoa, että... Mä en kyllä paljon sen damagea tehnyt. Ehkä mun olisi pitänyt vaan face to face tapella sitä vastaan, no. Yritetään uudestaan. En todennäköisesti saa samaa vastustajaa, mutta... Jos sais vaikka samaa vastustajaa. En kattonut sitä oikeesti. Paljon se oli HP:tä. Great Thief! Tähän peliin tulee kyllä klassejä tota... Ihan jatkuvasti. Oikeastaan tämän voisi alkaa heti tekemään, kun tuo ikkuna tulee tuohon. 2 kertaa. 3. 4. Mun on nyt ihan pakko sanoa, että... Miksi hemmetissä mä teen noin vähän damagea? Tohon. Mä en tota, ymmärrä oikeastaan yhtään, miten ihmeessä. Ja kyllä mä sen ymmärrän, että mulla on tää ase, mutta siis... Mä nyt olettaisin, että mä tekisin vähän enemmän damagea siihen. Toisaalta mun vastustani oli Legion Doom Knight, että se on kyllä semmonen OP-klassi kanssa, että... En ihmettele yhtään. En ole Legion Doom Knightia käyttänyt juurikaan sen takia, vähän, kun ei se nyt selvästi OP-klassina. Oikein, ei ole tehnyt mieli tehdä video siitä edes. Eikö oo mä sen saattanut tehdä, mä en ole varma kyllä. Mun on ihan pakko sanoa, että... Mä en tee tällä paljon mitään, siis mun menee kaikki ohi. Ihan oikeesti meinaa, mun menee kaikki ohi. Mikä klassi tolla oli? Placebinder. Mikä mun hitraten on oikeesti jo? Ei hemmetti, no ei me kuulla 96, niin mä varmaan kehenkään osu. En yhtään ihmettele sitä. No. Saattaa kyllä vähän sitten selittää, miksi täällä paljon näy tota Scarlet Sorceressia. Tietysti kaikilla on erilaiset enhancementsit. Mutta... Mä oon nyt vähän yllättynyt siitä, että... Mä näin huonosti teen damagea noihin. 5. kerta tässä vielä. HP:tkin menee saatana kaikki. Siis mitä nyt tapahtuu? Siis jäädyttekö tuon? Mitä ihmettä? Oh my god! Tuleeko itsemurha? Siis mitä ihmettä? Mikä sulla on? Ei, sillä on apuissa Angel. No ei ihme. Ei, toi on... No joo, mä kuolin. Periaatteessa mä olin kuollut, jos sulla on apuissa Angel. Ei saa. Tuo on toi klassi. Mahtaaks mulla? Eikö mulla ei taida edes muuten olla tuo klassiä? Hän on hommannut sitä. Ei kai mulla sitä oo. Niin mulla voi apuissale Angelia olla. Ei todellakaan. Ei. Ei sitä, että mä käyttäisin edes sitä, mutta... Ei kun mulla on se rank 10. No. En mä siitä klassista oikeastaan mitään muista. Oikeastaan. Mulla on sellainen muistikuva kyllä, että se oli OP-klassi, tai on. Sillä on joku semmonen, mikä teki sitä OP, mutta... Kyllä mä muistan sitä vaan väärin. No, eipä sille merkitystä. Oikeastaan, mä en tiedä kuinka monella noista amuletti käytössä, mutta mä voisin oikeastaan sen ottaa pois. Mä en mennä oikeastaan sun noihin ihan hemmetin huonosti. No. Ehkä mä käytän vaan
väärin tätä klassia sitten. Mä ärsyttää edelleenkin, että tota tyhmää isä tosta, tota ei saa Eskila tota untargetettua. Vastustaja on Evolved Shamani. Mä yritän pysyä kaukana, kato ohi meni taas. Se teki mun tommosen. Mm. Taas meni ohi. Täytyy tässä oikeesti koko ajan juosta, koska tota mun menee ohi jatkuvasti. Bitch! Mun menee hei oikeesti ku... Mun meni koko ajan noi iskut ohi, miten ihmeessä. Ainoa mikä mulla ei mennyt ohi, niin oli toi nelonen. Ja sekin johtui siitä, että se ei voi mennä ohi. Tai kyllä mulla varmaan joku isku osuu, mutta... Täytyy sanoa, että... Ei toi 9... Toi 96 hitrate ei pitäisi olla kauhean pieni. Siis miettii sitä... No okei, on se, yksi, se on varmaan yksi pienimmistä, mitä tässä voi olla. Kuuluu ainakin pienimpiä. Siis ottaen huomioon mun levelini. Mutta kuitenkin, no... Ei voi mitään. Enhancementsit saattais vaikuttaa tietysti, mutta mä en ala käyttämään mitään laki enhancementteja, koska se on vaan... Se on niin ärsyttävä käyttää niitä. On niin helppo, se on niin kuin... Laiskan miehen ratkaisu voisin sanoa tälleen, laittaa laki. Mutta... Toisaalta siitä hyötyä. Jaa, tää tilttas tähän, tää tappelu näemme. Tyssä se ennen kuin ehti alkaakaan. Mä en voi kuvitella, että tappelevani tällä klassilla ilman amulettia. Mutta kyllä mä sen pois otan. Silti. Okei. On tullut todistettua, että ainakin, että tällä klassilla, näillä enhancementseillä ei kannata PvP:n tulla. En tiedä, onko mistä on kiinni. Saattaa olla tosiaankin, että hitrate on liian pieni. Ja sitten vastustajilla on niin iso evade. Tai sitten se, että ne healaa niin hemmetisti. Mutta kuten voin kyllä kuitenkin sanoa, että ihan hyvä klassi tämä on tuohon farmaukseen. Farmausklassina. Ei kuitenkaan ole silti niin hieno kuin minä, tai siis minä tykkään edelleenkin enemmän tästä. Oi ei, nyt tuli sellainen vastustaja, että ei herra jumala. Se, tota semmonen niinku toi... Dark Blood Storm King, se on se mistä mä tykkään enemmän. Mitäs saada tätä manaakin takaisin, mitä mä en saa. Mun pitäis saada iskettyä tuohon ja saada manaa takas läski. Kun mä en saa. En saa manaa takasi. Mikä ihme, paljon te tarvii manaa? 35. En mä olis käsittänyt mitään mun olis mennyt tuossa tehdä. Juostan sen perässä ja yrittää hakata tuolla sitä. Samalla tappaa itteni siinä samalla todennäköisesti. No. Nyt mä otan amuletin pois. Mä tuun kuolemaan, mutta mä otan silti sen pois. Koska te tykkäätte näemään näistä amulettomista tappeluista, mistä mä en tykkää, koska mun mielestä niin amuletit on tarkoitettu PvP:tä varten, niin niitä käytetään PvP:ssä. Sama tyyppi, saatana. Niin näette, kun otin amuletin pois. No tolla on amuletti, kai. Saanko mä healttia tosta tosiaan, kun mä unohdin tästä healttia tosta skillistä, mutta tota... Sitä kyllä paljon on saanut sieltä. Mistä mä sitä healttia nyt oikeesti sain? Oliko se tämä? Mitä autoa takia on toki healttia kans? Kyllä, mutta ei se nyt auta mitään, jos mä en osu siihen violiseen sillä. Joo. Mulla on sen suunnitelma, että niinku missä järjestyksessä mä käytän näitä skillejä. Mutta se ei oikein onnistu jostain syystä.
Siis hetkonen, joku haastoi mut vai? Ui hemmetti. Niin halpaa. Mutta kun aloittaa se tällä kakkosella tai tällä aina. Kyllä mä aloitan sillä, että mä menen eloseen suoraan heti. Ei tässä tullut tänne, uskomaton jäpä. Enkä mä päässyt tonne liittymään. Se oli viimeinen kerta, kun mä liityn ton tappeluun. En tiedä, bugittiko sillä tai jotain, mutta... En suostu enää siihen. Ja otan sen pois päältä, koska mä en tykkää mennä tappeluun tolleen. Haluan tapella randomia vastaan. Oikeastaan voisin tässä tehdä toi jo. Onks mä edes... Mikä takia mä tappelukentällä tekin, että mä voin tehdä sen tässä? Se on osa strategiaa. Kauan ei kestikö? 18 sekuntia. Mahtava juttu. Kovalla vaivalla pidän tätä yllä, tätä hemmetin käytelyt, onkaan Crimson rituaalia. No niin, sieltä tuli damagea päälle, oi saatana. Uskovat on tää. Vedetään nyt toi sitten. Pyroman... Se oli noin paljon huonompikin. No silloin oli pyromanseri. Olisi voinut kuolla tietysti, mutta... Kun pyromanseri nyt on niitä klassia, mitkä eivät valitettavasti vaadi minkäännäköistä taitoa. Se laittaa tuon mirrorin päälle. Sen jälkeen se käyttää niitä kaikkia skillejä, jos se vaan osaa käyttää niitä. Vastustajani, en ehtinyt katsomaan vastustajani ollenkaan, mutta se on. Oh fuck. Ei hyvin alkanut, mutta ei tässä voi oikeastaan paljon tehdäkään. Ei nyt kun täytyy yrittää hyökätä se kimppu oikeasti. Täällä serveri lakittaa tai jotain, musta vähän tuntuu. Oh my fucking god. Siis se sai... Tää on nyt tosi ärsyttävää, kun tää kakkonen menee ohi, niin... Se klassi silloin mä ehtin katsomaan sitä. Kyllä mä katsoin sen, mutta ehtin jos sillä lukemaan sitä oikeastaan. Mulla on jotenkin se tunne, että serveri lakaa. Ja sillä oli Chaos Slayer. No, tolle ei olisi oikeastaan pitänyt hävitä edes. Mutta strategiaan kuuluu tämä, niin sitä tehdään myös. Oli sitä hyötyä tai ei. Neljäs kerta. Viides kerta. Trollilla kaikki tekee tällään myös. No. Ei tietenkään vastustaja ei tule. Joo, ei taida löytyä. Tää serveri taitaa nyt lagaa ihan... Hemmetistä. Musta vähän tuntuu siltä. Ne oli aika sen näköisiä, noi hot mikä mulle tuli, niin kyllä tuntui tulevan vähän hitaasti. Et. Saisiko yhden kunnon tappelu edes, kiitos. Brussel Angel. Mihin tää ukkeli nyt juoksee? Mitä tää tekee? Ei hemmetti, se jäädytty, mutta ei tollain. Mun meni taas ohi toi. Hieno homma. Se joko ajan vaan... Se vaan saa helttiä koko ajan, kun meikäläinen menettää.
nyt mulla on tämmönen, voi hemmetti. Mä en ehtinyt, mä halusin kattoo sen ja altit tuossa lopussa, mutta mä en ehtinyt. Ärsyttävä. Okei. Tää serveri lakaa. Ehkä. En tiedä. Täytyy kyllä sanoa, että... on mennyt yllättävän huonosti nää tappelut tänään. Sen tulee tänne serverille puhumaan omaa kieltä, se pitäisi mennä ihan jokin muualle. Ahaha, todennäköisesti sinulla ei ole taas jotain tappelua meneillään. Enkä yhtään ihmettele, vaikka olisi. Vastustajani on Elemental Dokumansa. Jos mä osuisin kakkosella, niin joskus mulla kävis vihdoinkin. Ja silloin toi hemmetin defense, niin... eks mä saa sitä healthia niinku takas? Mä en sanoo mitään healthia takas varmaan. Mä en ehkä ehtinyt saamaan. Mun on pakko tehdä testata, että... Okei, tää video loppuu tähän. Tää loppuu tähän. Mun täytyy vielä saada testattua tota toi... tässä lopussa. Lakaaks tää serveri oikeesti? Mä kirjoitin senkin väärin. Noin. Haloo. No totta kai kaikilla muillakin lagaa, mutta se ei vaikuta kaikkiin klasseihin. Kaikki sellaiset klassit, missä ei ole dot tai tuommoista, niin se ei vaikuta oikeastaan niihin. Juurikaan. Mä yritän nyt selvittää, että Helsiu vai Mirror sammutte. Niin mikä näistä skilleistä nyt sit oli se, mikä on tosta healthia hupsista. Onks se mukaan tämä? Ei. Eiks tässä tosiaankaan ollut mitään tota... mä muistaisin, että tässä oli healing skill. No ehkä tässä sitten ollut. Ei ollut. Ei näe mä. Heals you while mirror is about healing. Eli tää oli varmaan se, mikä on toi healthia sitten vai? Hemmetti soikoo. Mihin mä voisin testata tuota? Tää on bossi. Hakkaa nyt mua. Okei, eli tosta sai healthia takas. Niin se varmaan meni sitten. Ei se voi pistää oikein lakiin piikkiinkään oikeastaan. Kun ei täällä mitään dottia ollut. Eikä hottia varsinaisesti. Okei, no mutta tää video oli tässä. Ei tässä lopussa oikeastaan mitään ihmeellistä. Halusin vaan testata tuonne, että kuinka paljon tässä serveri lagaa. Eikä sitä oikein tässä voinut testatakaan. Tällä klassilla täytyisi olla hot dot klassi oikein. No mistä noista lagista tietää? Näitä servereiden pitäisi olla aika kunnossa. Mikäli vaan... käsittänyt. Ainakin ollut viime kertoina aika lailla sellainen hyvässä hapessa. Mutta kiitos kun katsoitte, tämä video loppuu tähän.
todella, toivottavasti oli todella tylsä video, koska mun mielestä tää oli todella tylsä, koska mä hävisin monta tappelua. Tai oikeastaan voitto ei ollut tärkeä varsinaisesti, mutta olisin toivonut tältä klassilta vähän enemmän PvP:ssä. Mutta kuitenkin, jos tulette häviämään näillä enhancementseilla niin paljon, niin kannattaa ehdottomasti vaihtaa. Laittaa vaikka sitä lakia, mitä kaikki tuntuu käyttää. Mutta kiitos kun katsoitte. Morjes!